Hooligaani! No niin, Jusu, mihin olemme menossa? Me ollaan menossa Motonettiin ostaa Volvoon lisävalo. Mä oon juonut yhden lasillisen glögiä, mä oon ihan sekasin. Ollaan ihan sekiksis, bro. Tässä näin on Jusun nykyiset pitkät. Ja laitapa normiajovalot. Tässä on Jusun normiajovalot. Mä oon kyllä sitä mieltä, että mä haluan parantaa omaa turvallisuutta aina Jusun kyydissä, että mä pakotin sen ostaa lisävalo. Piipat. Ja Jusu jää. Jusu jäi. Mentiin väärään suuntaan, ajettiin Pirkkalan ohi. Ton rekkari on 4.20. Pystytkö sä zoomaan niin lähellä? Joo. Mä oon ainoa joku miljoona kertaa Pirkkalaan, mutta mä en vieläkään muista, mistä kohtaa sinne käännetään. Syökää lihapullia. Löydettiin lisävalo, kilventeline ja johtosarja ja joku hommat lähti seuraa. Nyt kattokaa tää temppu. Mä vedin sen väärinpäin. Arsi. Mä en oo... Okei, mä vedän sen uudestaan. Nyt lisävalo unboxing. Tää ei oo muuten terävä. Saatetaan joutua ottaa tosta. Tossa on joku roska. Mä haluun palautuksen. Mä haluun mun rahat takas. Saanko mä heittää tän lattialle? Siinä se nyt on. Aika herkun näkön. Täällä on piuhat. Johtosarja. Kilventeline. Kattokaa, Volvosta lähti kilpi. Arsi asentaa tänne näin tätä. Käsityökalulla joutuu vetämään tästä puskurista läpi näitä ruuteja. Ammattilaiset. Näin juuri kuuluu tehdä. Näin ammattilaiset asentaa tuolla autokaupassa teidän lisävalot. Pistää tälleen käsillä 15 euron Lidlin pakkauksella. Eikö ne teekin tälleen? Kyllä. Ammattimaiset asennukset. Toi kamera on kiinni tossa kannessa. Tossa. Se on taas kulun. Mitä mä sanoin, että se on? Kamera. Sieltä tulee auto. Kytät, poliisi, vittu. Oh fuck. Jos tää video saa miljoona näyttökertaa, niin mä asennan rallivolvoon tän penkin tilalle. Mä oon kyllä aina halunnut ostaa se 500 euro Honda Civicin ja sit laittaa sinne tämmöset Ikean sienituolit vaan sisälle. Nyt ekaa kertaa testataan pitkää lisävaloa. Ja toimiiko se? Ei. Mutta siis, mä asennan ekaa kertaa autoon lisävaloa. Laitettiin herätepiuha väärään paikkaan, mutta kaikki muut piuhat on No niin, nyt on piuhoja vähän laiteltu. Tossa noin se nyt näkyy, tollein noin. Yritän pitää kameraa paikalle, että helppo sensuroida. Tässä näin on Jusun normi ajovalot. Näkee niin kuin ton verran, sitten kun lyö pitkää päälle. Aika hyvä. Et niinku on siinä aika iso toi ero. Pitää laittaa vielä tää kilventeline tai tää lisävalonteline vielä kun 6 ruuvilla kiinni ja se ei oo kauhean tukeva. Et tästä kun niinku se niinku heiluu siinä kun ajelee. Tää ajetaan ihan normi ajovaloilla. Ja nyt on pitkää päällä. Video loppu tähän. Moi.